Paloheinän ulkoilualueen yläpuolella voi tänä kesänä nähdä helikoptereita ja droneja, jotka suorittavat Maanmittauslaitoksen paikkatietokeskuksen tutkimuslentoja. Kopteri ja lennokit keräävät dataa alueen puustosta, johon on viime vuosina pesiytynyt uusi havopuiden tuhohyönteinen kirjanpainaja. Kirjanpainajien odotetaan yleistyvän myös Suomessa ilmaston lämpenemisen vuoksi. Paikkatietokeskuksen tutkijat pyrkivät selvittämään, voidaanko ilmasta käsin nähdä tuhohyönteisten vaikutuksia puihin jo ennen kuin puu kärsii silminnähtäviä vahinkoja tai kuolee. Tutkimusprofessori Eija Honkavaara, mitä helikopteri mittaa metsästä? Siellä oli ensinnäkin erilaisia lidareita, eli sieltä saadaan tällaista multispektrilidaria, laserkeilausdataa, ja sitten siellä oli hyperspektrikameroita 2 kappaletta, eli niillä saadaan tällaisia hyperspektrikuvia, ja sitten oli multispektrikamera ja värikamera ja kaikenlaisia paikannuslaitteita vielä, että saadaan data tarkasti oikeaan koordinaatistoon laitettua. Mä oon Teemu Hakala ja mä oon ollut meillä töissä vuodesta 2006 alkaen, ja sitten mä oon näitä drone-hommia tehnyt vuodesta 2009 alkaen, ja sen lisäksi mä oon ollut myös näillä helikopterilennoilla aina tarvittaessa, että näitä on tehty laserkeilauslentoja pitkin Suomea ihan pohjoisimmasta Suomesta alkaen ja myös täällä etelässä paljon, ja se on ihan mielenkiintoista hommaa toi helikopterilla lentäminen. Täällä on 3 laserkeilainta. Siinä on eri aallonpituuksilla toimiva 1550 nanometriä, sitten 900 nanometriä ja 500 nanometriä laserkeilaimet, joilla sitten kirjataan pistepilviaineistoa. Sitten siellä on 2 spektrometriä, push-broom-tyyppistä spektrometriä, jotka kuvaa pinnasta heijastusta. Ja sitten helikopterin nokassa on vielä 1 kamera. Paikkatietokeskus tutkii ja testaa mittalaitteita, joilla voidaan kartoittaa ympäristöä ennen näkemättömällä tarkkuudella. Pystyvätkö sensorit näkemään jopa yksittäisiä kirjanpainajia? Sieltä nähdään, että mitä ne tekee niille puille. Vielä ei ihan näillä laitteilla niin tarkkaa saada. Sitten pitäisi olla semmoinen tarkempi drone. Kyllä se varmaan pystyisi ehkä havaitsemaan yksittäisiäkin kirjanpainajia, jos tosiaan lentäisi siellä droonilla. Paloheinässä voi nähdä tutkimuslaitteistoa myös maassa, esimerkiksi erivärisiä levyjä. Mitä niillä tehdään? Ne on reflektanssipaneeleita, eli niiden reflektanssit tunnetaan tarkasti, ja sitten nuo kuvat ja aineistot, mitä tuolta kerätään, niin ne pystytään sitten kalibroimaan näiden avulla tällaisiksi fysikaaliseksi reflektanssisuureiksi. Eli niillä pystytään sitten tekemään tarkasti kaukokartoitusanalyysejä. Sitten meillä on lisäksi tuossa tuommoinen AIRS-niminen laite, eli Aerial Image Reference System. Eli se on tällainen laite, joka mittaa sitten tulevaa säteilyä tai auringonvaloa, ja sillä voidaan myös kalibroida niitä kuvia reflektansseiksi. Metsässä on myös puihin kiinnitettyjä mittauslaitteita, jotka tarkkailevat yksittäisten puiden rungon läpimittaa, sekä Helsingin yliopiston sensoreita, jotka mittaavat veden virtausta rungossa. Näin saadaan tarkkaa dataa tuhohyönteisten vaikutuksesta yksittäisiin puihin ja samaan aikaan siitä, miltä hyönteisten valloittamat puut näyttävät ilmasta käsin. Tutkimus pyrkii parantamaan tuhohyönteisten levinneisyyden monitorointia, jotta vahinkoja voidaan torjua tehokkaammin.